Kyllä sen sitten tietää, kun se oikea osuu kohdalle. Se tulee, kun sitä vähiten odottaa. Maailmalle olet vain joku, mutta jollekin koko maailma. Sä oot varmasti kuullut näitä sanontoja rakkaudesta. Ne on aika kliseisiä, mutta voiko elokuvaa rakkaudesta tehdä ilman niitä? Me ollaan nyt valmistumassa Tampereen ammattikorkeakoulusta ja tekemässä meidän lopputyöelokuvaa. Siinä me tutkitaan rakkautta, myös siis näitä kliseitä, mutta me haluttaisiin päästä niiden taakse. Entä jos ei aina tiedä rakastaako? Mitä jos se toinen ei olekaan sulle koko maailma? Onko se sitten ihan turhaa? Meidän elokuva on osa ohjaajan, eli mun, ja kuvaajan, eli ton lopputöitä, ja me tullaan tekemään se improvisaatiotekniikalla. Improvisaatio osallistaa näyttelijöitä paljon enemmän, jolloin me saatetaan saada aikaiseksi kohtauksia, joista käsikirjoittaja ei osaisi edes unelmoida. Jos sä haluat nähdä meidän elokuvan valmistuvan ja tukea meitä, niin Mesenaatin kampanjasivulta löytyy tarkemmat tiedot siitä, miten sä voit sen tehdä. Meidät löytää myös somesta.